Jees, eli aloitetaan kalakeiton duunaaminen leikkaamalla perunat. Mä käytin tähän uusia perunoita kevyellä pesulla. Sitten seuraavaksi leikataan kuoritut porkkanat. Siikliperunaa mulla oli 15 kappaletta ja pieniä porkkanoita 10 kappaletta. Sitten leikataan messiin pari valkosipulia, jos haluaa mukaan potkua. Prässää ne kuorineen veitsellä, poista kuoret ja leikkaa pieneksi. Sama juttu ja vuorossa olisikin punasipuli. Nämä voi oikeastaan leikata millä tavalla haluaa, pientä tai isoa, riippuen ihan mitä sä haluat itse syödä. Vesi kiehumaan ja nakkaa vihannekset kattilaan. Siivotaan alusta mehuista ja aletaan leikkaamaan kalaa. Älkää muuten sahatko noita fileitä. Mun pakastettu kuhafile on vasta puoliksi sulanut. Mä käytin tähän itse pyydettyä ahventa ja kuhaa. Leikataan kaikki kuutioiksi ja poistetaan tarvittaessa ruodot. Maustetaan suolalla, valkosipulijauheella ja mustapippurilla. Sitten kun vihannekset on kypsiä, niin mukaan kalat. Perään kyytipojaksi voita. Mulla oli pakastettua tilliä, lisää suolaa, desi tai 2 kermaa. Kala valmistuu sitten ihan pirun nopeasti, mutta annetaan vielä kiehahtaa kunnolla. On muuten sitten aivan vimosen päälle keitto ja ei muuta kuin ääntä kohti. Toivottavasti tykkäsit videosta. Se on moro.